Ollaan tässä Oulangan kanjonin lähtöpaikalla ja lähdetään tässä sitten kävelemään semmoinen 6 kilometrin lenkki tuohon suuntaan. Tultiin tuohon tyhjälle parkkipaikalle ja heti kun otti tämän kameran käteen, niin tuli 2 porukkaa saman tien paikalle. Hetken kun luulee olevansa rauhassa, niin ei ole. Toki tämä tietää, että tämä on suosittu paikka tämä Oulangan kanjoni, niin näkee tuosta tiestä. Ja alkuperäisen opastuksen mukaan niin siellä oli, ei hirveästi mainittu noita opasteita, mutta Sallantieltähän on todella kätevä tuo, tai hyvät opasteet tänne. Juu. Ei ollut kyllä erehtymisen varaa, että varaa siinä. Ja nyt lähdetään kävelemään tätä lenkkiä. Me kerrotaan tätä nyt vastapäivää ja niin ainakin alku on hyvin sorastettu. Jonkunmoinen rotko on tuollakin. Näköjään. Tuolta Savilammen suunnalta tulee semmoinen kanjoni tähän ja reitti jatkuu tohon suuntaan ja mennään tää Harjanen, sit pudotetaan tonne myöhemmin alaspäin. Mut tosiaan tossa on aika iso kanjoni, joka tulee tuolta Savilammelta, eli sinne mennään jossain vaiheessa. Laskettiin tuosta pieni mäki alas ja muuttui tämä maisematyyppi sillä, että täällä on jo enemmän lehtimetsääkin. Nyt tullaan tänne notkoon tuossa ja kuulostaa, että siellä on purokin jossain. Nyt ollaan tällaisella väliylängöllä täällä. Tultiin sieltä kanjonin pohjalta ylös ja kävelään aika tasaisella alueella, mutta nyt noustaan sitten tai pudotetaan kohta puoleen vähän taas alemmas tuonne. Täällä näyttäisi tuon puuston ikä olevan semmoinen 50-60 vuotta suunnilleen, että tämä ilmeisesti on 70-luvun alkupuolella tai 60-luvun lopulla niin vedetty aukoksi kokonaan. Ja nyt tämä on jonkun verran kasvanut jo takaisin, mutta katsotaan muuttuuko maasto yhtään, kun päästään kohta tuonne suojelualueen puolelle. Puiston puolelle ja vaikka äsken oltiin hienossa metsässä, niin nyt päästään vähän tämmöiseen melkoisen vanhaan metsään. Siellä on Tikan kerrostalo. En ole kyllä ikinä nähnyt noin montaa tikankoloa. Toistakymmentä pystyy äkkiä laskemaan tuosta. Nyt ruvetaan pikkuhiljaa pudottelemaan tuonne kanjonin suuntaan. Upea paikka on tosiaan toi tulipaikka tossa. Kiva lammen rannalla. Siellä on puuliiteri. Sieltä vähän vasemmalla niin näkyy toi Huussi.
on lähestulkoon kierretty tää koko järvi ympäri. Ja lähdetään seuraamaan enemmän tota joen rantaa. Komea järvi, tää Lampari. No niin, nyt näkyy ensimmäistä kertaa ihan kunnolla tuo Oulankoski. Aika hyvä kallionpahtakin tuolla vastapäätä. Oulangan köngäs. Haluatko mennä tuohon lipalle seisoon? Nyt näkyy Oulankoski hienosti. Tuossakin on myös komeat uudet portaat. Mennään vähän puhalluttaa. Tullaan taas uudestaan tähän Oulankoskijoen rantamille. On se mahtavat näkymät. Joo. Siis se penkki oli tuo vasta. Eikö se jäi tuonne taakse? Oliko se tuolla? Siellä oli penkki. Oh. Mutta tuossa näkyy takana niin, tuo polku. Polku näkyy tuolla takana. Menee sekin vähän niin kuin alas. Joo. Makee tuo kivi tuossa. On kyllä aivan mahtava paikka. Ihan niin. Koko ajan vaan parantunut, mutta nyt sitten kun vähän matkaa mennään, niin tulee se tupa vastaan, mutta tuossa on näkymiä vieläkin. No, miltä se näyttää maisemat? Kyllähän ne näyttää. Tässäkin ollaan turvallisesti kuitenkin vielä reunan paremmalla puolella, mutta kyllä tämä niinku, näen tämä niinku huikea paikka. Täällä on tosi jyrkkää tuo reuna koko matkan tuossa ja tota noin, niin joo, kyllä se vesi on muovailu joskus noita paikkoja ja tehnyt kaikkea kivaa tässä, että eipä siinä, me lähdetään nyt kävelemään tuon loppumatka tuonne Savilammen tuvalle ja mulla on sellainen mielikuva, että jos matkalla olisi vielä yksi näköalapaikka, mutta me varmaan nähdään kohta, että onko, muistanko väärin.
Siinä on kiva, kiva nyppy, tai tämmönen kivikko alaspäin. Taas oli portaita vaihteeksi. Oli siinä melkoinen määrramppaaminen tossa alaspäin. Että nyt me ollaankin vähän tossa Savilammen tuvan vieressä. Siinähän sitä ollaan taas puolivalmiiten tulien ääressä. Meillä oli hiilos siellä, mistä saatiin tulet päälle. Oulanka joki. Tätä me tuossa seurailtiin ja sanoin kyllä äsken, että Savilammen rannassa tämä mökki, mutta kyllä tämä Oulankajoen rannassa on ja Savilampi on sitten niinku tuolla, mihin toi laskee tuo Oulankajoki. Niin, täällähän käy kova pauki, kun laitetaan vähän lisää puita. No ei nyt kauheampaa. Tuuli vaihtelee koko ajan, niin voi pannua siirtelemään. No, mitäs meillä nyt on ohjelmassa? Kahvi, joo. Kahvia? Kahvi. No niin. Oile. Olet meillä herkkuja mukana. Perinteiset. Lapin kampanis. Oliks muut? Ruisleipää ja semmoset sievät lautaset. Varmaan aika hyvä. Tuossa olisi meidän herkut. Kahvia voi tehdä monella tapaa. Me tehdään tällä tapaa. Siinähän meillä kahvitarjoilut aika liki. Tää on toki hauska tupa nukkua. Joki ihan vieressä. Joo. Kyllä. En tiedä kuinka paljon tässä telttoja on. Ei tässä telttopaikkoa oikein oo. Tuo nyt on joku paikka. No joo, vessan vieressä. Ei tässä välttämättä ole hyviä paikkoja kauhean. Riippari joku saa johonkin ehkä pystyy. Enemmän tässä vissiin porukkaa on kuin tuvalla jotain. Niin, se toinen karhun kierros. Kyllä. Lyhyempi. Niin se yhdistyy tähän reittiin taivaalle. Kyllä, joo. Eli taivaltöönkään kohdalla nämä reitit, tämä uusi Hautajärveltä lähtevä ja Ristokallioreitti, ne yhtyy siellä yhtenäväisiksi. Tähän tulee, kun lähdetään tänne, tulee tuo vene. Niin no, venerampi. Ja tuolla on se yläreuna ja tässä vissiin se on. Se veneramppi. Tämä on semmoinen vene. Joo. Veneväylä, mistä se vene voi laskea yletä. Tai lähinnä veneen ja kanoot. En tiedä, mihin ne toimii. Se on, kato siihen varmaan siihen laskupaikalle. Lähden. Siinä on huoltotie sinne asti. Tämä on tämä Savilammen tupa. Tuossa on pienet laverit, eli ihan oma huone, uuni. Täällä on laverit. Olisiko nyt 5-6 hengellä. Tällainen pieni tupa. Vieras kirjaa siinä kirjoitellaan.
tämmönen tää riippusilta on. Tuolta tulee toi Oulankajoki. Ja sit täältä toiselta suunnalta, niin tonne se laskee. Ja tuolla vähän näkyy tuota tupaakin. Mä en ymmärrä, miksi ihmiset pelkää näitä riippusiltoja. Nää on niin mukavia kävellä. Tasapaino kun on kohdallaan. Mulla on jotenkin niin jäätävä huono tasapaino. No enemmän tässä lopussa hirvittää tää tota noin lauta, mikä toisessa päässä oli vähän laitettu poikkipuita siihen. Lähinnä se, että lipsahtaa turvallisesti. Niin joo. Joo, mutta musta tuntuu, että tää Savilammin kohta on aika lailla vähän tässä niinku nähty, niin me lähdetään mun kahvitauon jälkeen käppäilemään tonne karhunkierrosta vastaan ja sieltä aikanaan sitten ylös sille parkkipaikalle. No, jonkun sortin kanjonihan tääkin on, mihinkä mä kävellään. Tai tuo nyt sitä kanjonin reunaa tuolla vasemmalla. Tuossa edessä on toi Savilampi. Savilampi ja tuolta oikealta, niin sieltä tulee toi Oulankojoki ja näkyy vähän kuohujakin sieltä. Täällä olisi tämmönen vene kautta kanoottiramppi. Lähtee tuolta parkkipaikan suunnalta, mistä mekin tultiin. Siihen vaan kyytiä alas. Mutta ehkä nyt vähän narulla avitetaan. Aikamoinen kouru siitä, mutta kanootteja tuossa nyt varmaan eniten lasketaan alas. Ja tuolla on toi rata sitten vähän pidemmälle. Siitä pystyy sitten vetelemään vähän helpommin. Pääsee tästäkin sitten melomaan ja mitä me tekeekin. Nyt poistuttiin kansallispuistosta. No niin. Nyt tultiin ulos tuolta kansallispuistostakin. Ja tuossa on toi venerampin toinen pää ja siinä on pari Oulangan taikan kanoottiakin. Ja jos mä ihan kauhean väärässä, niin me kävellään tuota tietä jonnin matkaan, niin ollaan sitten parkkipaikalla. Joo, nyt me tultiin sitten tänne kanjonin kurkkauksen parkkipaikalle ja lähdetään ajelemaan tästä sitten takaisinpäin. Mitäs tykkäsit reissusta? Maisema tuli kyllä upeita. Joo, aivan huikea reissu oli. Ja en mä niin kuin suurin piirtein tiesin mitä odottaa, mutta ylitti täysin kyllä mun odotukset tää reissu. Ja olihan siinä niitä vanhoja karhunkerrospätkiä, mitä on ohi kävelty joskus. Niin sitäkin reittiä siinä nähtiin pätkän verran, mutta tosi makea reitti. Ja oli kyllä hienoa ja varmaan tullaan uudestaan, jos vaan mahdollista joskus. Suosittelen lämpöisesti ja ihan selkeät opastukset oli tuosta Sallantieltä tänne, että helppo tänne on löytääkin. Ja sää suosi sillain, että nyt pikkusen tihkuttaa, mutta niin kuin aikaisemmin puhuttiin, hiljaiseksi veti tuolla paikotellen noin paikat. Et Suomestakin löytyy niin upeita maisemia, mitä me tuossa katseltiin. Tää oli tää kanjonin kurkkaus ja mietitään taas sit mitä seuraavaksi tehdään. Mihin mennään huomenna. Mut kiitos, niin kyllä tulet tänne asti. Moi moi.